Hei, ottiko se auto? Otti auton. Jäi auto. Ota vittu siitä! Parkkihalli edessä on joku. Joo, vittu mä ykytin sen autoon, jumalauta. Vittu kun tän olisi tiennyt ennen tän Reeseen homma, niin vittu mähän olisin alueellista ykkönen jo. No ei se Reeseen vittu auta siihen mitään. Tuo leijeri auttaa. Leijeri on 10 kertaa parempi kuin tommonen. Käypä hakee se vitun jengi jovi oikeesti. Täällä juoksee yksi. Vittu meni poliisiasema eteen myymään huumeita ja siellä hirmunen pauke alkoi kuulumaan sieltä Jäi toinen! Joo, hyvä. Vittu mä haluun päästä tappaa niitä. Se lopu, ei vittu kuolit. Missä se on? Tossa. Parkkihalliassa. Ei mitään, eikö sä kuollutkaan? Toi Mä NPC luulin, on että vähän sä yli. kuolit. Tuolta tulee tuolta. Joo. Vittu! Auta! Joo, jos se kurkkaa mä tapaan. Ei se kurkkaa. Lähetään puske. Vitu homot NPCt saatana. Mä vedän Missä luottari. vitus? Se meni Se alas. hyppäs alas. Jätkä jää vaan koko ajan NPC:tte No, alla. ai jaa! Tossa se on. Jäi! Hyvä. Vittu taas tulee nää samat vittu huudot. Hei, saaks mä ton? Jäi! Ei vittu, hyvä siis. Hyvä.